On our way to Geylang. On our way to hiker shooting. Emmi mene mukaan! Mitä on opettaja mieltä tämän oppilaskunnan saavutuksista? Kato, tässä on se ongelma. Ota mun jaloiski. Mä jaks kannata mun omaa painoa. Mä pidän sun lantiosta vaan kiinni. Laske sun rintakehän lantio rinkiin. Rintakehä! Anna tämän pankateellinen kenma. Käy! Tässä meidän kapteenimme 4D-dokumentti. Tän takia ne kun mä hävii. Mitä siellä tapahtuu? Kiljunu! Toi ei oo pelottavaa! Sä oot... Se on vahva olo, kun mä kerrankin jakson ponnistaa, kun mä seison tän päällä. Okei, ja käy! Kuka kuolee tänään? Menee kaseras. Varasuno! Me jotenkin oppii niin. Arvota juokseen, sä et oikein ymmärtää. Tää on niinku haikyn sasuke. Melkein! Eli Kanasunassa ne, jotka ovat kentällä keskuuden alkaessa, tulevat kentälle. Oletko tyytyväinen itseesi? En! Mitä ajattelet Kurosta? Ei, me tehtiin tää eilen. Mitä mä ajattelen Kurosta? Mä en muista. Jaa niin, paita pois ei ottaa, kato sille. Ei oo paita sille. Okay. Mitä ajattelet Kurosta? What? Okei. Okay. Mitä ajattelet Kurosta? Kurosta? No, Kuro aika hot. Okay. Mitä ajattelet Kurosta? Ai aikalikana. Mitä ajattelet Kurosta? Haluatko voi laulaa? Saksikon kuuma. Paras. Important. Important. Okei. Miltä teistä tuntuu pelata tänään Karasunua vastaan? Tulla vittu hyvin, me voitetaan. Joo. Tällä tiimillä. Me murskaa. Vaikees. Mä oon niin hyvä. Oikeeta lentopalloa. Ihan oikeeta. Aivan oikeeta. Niin mikä se oli silloin aluksi, kun sä yritit syöttää? Joo, siitä meni verko yli. Niin kuin lopulta. Se ei oo niin tärkeä. Se ei oo niin tärkeä. Se ei oo mun erikoisala. Mun erikoisala on tää. Okei, okei. No, hyväksytään ehkä. Pelkäätkö kuolemaa? Joo. Ja tappele! Anteeksi. Ei tappele sitten. Mä yritin tappella, mutta on liian lyhyitä. Mitä ajattelet Nekomasta? Tiedä. Losers.
Saatte. Me näytän tänne koko. Kiitos. Tämä! Oho, mitä nyt tapahtuu? Mä vähän tuolla kuroa lattialla. Jesus fucking Christ! Silloin kun... Ei nyt ihan noin järkyttävää ollut. Sä olet niin kaunis. Mielestäni voit lipasta tyyli huultakin vähän. Ihan oikeesti! Mielestäni te olette hengästyneitä, molemmat on keskellä peliä. Pojat, mä kuulun vähän juttu, että te haluatte kaveraa vierasopuitte kanssa. Ei. Niin mä en määrä, mitä te haluat puolustaa ite tässä. Sä sanoo sieltä alkuperäisesti. Meitä kaikki. Ei, tää oli mun idea. Oi, tää oli Arne. Syyttäkää Arne. Syyttäkää Arne. Syyttäkää Arne. Siitä matchi kartsaan. Arne menee keskelle, niin me nähdään. Okei, ja voit poistua. Hyvä, kun lasi on. Jee! Ja sit otat sen mukaan. Äy. Jos ei oo housu, niin ei voi nostaa vahingossa. Jos ei oo housu, niin ei voi nostaa. Nyt! Puro semmosena flamingoperukin. Oh my god, semmonen pinki puppe. Semmonen korvapuppe. Just semmonen. Joo. Sit sillä ois vaan niinku... Sit se vaan seisoo yhden jälkeen pitää musta kaakata. Ei sit seisoo enää yhdellä jalalla, kun ei sit pysynyt pystyssä. Sit se on semmonen kaatuva flamingo, joka kaakataan. Sinä on meidän tiimijohtaja Kuro. Kohta se kastuu ja me kuvataan sen perse. Se on mun paras kulma. Se on sen paras kulma, niin se itse sanoi. Äi. Anna sen veden tulla. Mä olin oikeasti hyödyllinen, mä autoin. Mun täytyy palata mun työhön. Okei. Mä oon vastuullinen iskä. Iskä tekee nyt rahaa vähän teille. Isi tekee rahaa. Iskällä on kukka äidiltä. Sä voit aloittaa tosta asennosta. O sydän. Me ollaan paremmin. Ollaan me homomiin. Hyvä. Niin sinäkin oot! No te ette oo paskoi, mut oikeesti te ootte. En mä tiedä. Se uusi lempinimi on Paskana. Kiitti. Teidän täytyy toimii se mukaan. Onko sulla parannus ideoita? Älkää ooko paskoja! Me ollaan kaikki homoja. Me ei olla paskoja. Jokainen on homo. Kaikki on homoja. Joka ikinen. Me voitetaan! Kyllä! Joo, hyvä! Sinä on hyvä myös! Et mukaan!